Glory, glory, halleluja. Glory, glory, halleluja. Herralle kiitosta heitti Elon Muskikin presidentin valtaa kruunaajaisissa. Nyt on Seppo Lehdon vuoden hailata kanssa, kunniaa Herralle. Ja sitten otetaan pikkusen multikulturalisti. Un peu de français. Parle-moi d'amour et redite-moi de sauce tendre. Je vous aime. Ja sitten mennään portaisiin. Glory, halleluja. Joo, tulipa testattua kaikupintaa Prisma autohalliin mennessä. Kiitämme kuntavaaleissa valkoinen vaihtoehto, Seppo Lehto vaihtoehto, vaan varmasti isänmaan tiellä jatkamme. Olkaa ystävällisiä ja kokaa sanomaa. Valkoinen on taivas, valkoinen on lumi ja valkoinen on Seppo Lehto. Kuntavaaleissa moro!